25%. 90. Loput 5% menee siihen, kun taputetaan. 95. Ei nyt liian tiikasti, koska mun ei mene kaiken mitään. Niin silleen hellästi. No niin. 100. Mikko loggautuu chattiin sisään. 1, 2, 3, 2, 1, NYT, ei vaan nyt. Kuuleeko kukaan? Ja päätös. Kuulen, hyvä. Terve. Kaikille moi. Ai niin meidän piti nyt puhua halosta. Okei. Joo. No mikä aihe? No ihan sama. Hei, nyt täytyy olla hiljaa. En mä tiedä. Lähtikö joku chatista? Antti.